Suomessa on kehitetty uusi palloilulaji, jota yritetään viedä hartiavoimin myös maailmalle. Liiton vauhdikas laji, jota Suomessa pelaa jo yli 1000 rekisteröityä pelaajaa. Ensimmäinen pitoinen lähtee. No Lead sai oikeastaan alkunsa siitä, että meille tuli idea siitä, että me haluttaisiin aktivoida miljoonia ihmisiä ympäri maailmaa. Ja se on itse asiassa toiminut meidän missiossa alusta asti. Ja me ajateltiin, että jos me voitaisiin tehdä sama, mikä Simon Fuller teki musiikilla, eli Idolsin, niin me voitaisiin tehdä sama juttu urheilussa. Eli kun on uusi urheilulaji, niin kaikki lähtee samalta viivalta. Kuka tahansa voi alkaa unelmoimaan urheilutähteydestä ja rupeaa pelaamaan Leadia. Tämä homma lähti oikeastaan liikkeelle siitä, että oli pari pahvituubia, golfpallo ja squashpallo. Ja kaverit rupesi heittelemään palloa ja totesi, että tällaista se voisi olla. Ja eihän siinä vaiheessa myöskään tiedetty sitten, että miltä se oikeasti loppujen lopuksi tulee olemaan. Leadia pelataan nelihenkisin joukkuein. Putken näköisellä mailalla koetetaan saada noin golfpallon kokoinen pallo osumaan maaliin. Tarpeeksi haastava laji ja tässä on se haastavuus tuo niinku sellaisen fiiliksen, että aina on varaa kehittyä ja mitäs mä nyt muuta sanoisin, pääsee nostamaan kuntoon tällä lajin parissa. Onhan tietysti tuo pallon kopittaminen haastavampaa kuin ehkä sen pallon potkiminen, jos vertaa jalkapalloon, mutta niin ei kukaan ole vielä toistaiseksi niin kuin jäänyt sen oppimisen ulkopuolelle, että ihan kenelle tahansa, kuka nyt pallopeleistä yleensä tykkää, niin soveltuu kyllä. Leadia on pelattu vasta 2 vuotta. Tänä syksynä Leadia on markkinoitu Yhdysvaltojen yliopistoissa. Me ollaan niin lähdetty suoraan siitä, että tämä voi sopia ihan kelle vaan, ihan missä päin vaan maailmaa tahansa. Että se on ollut niin kuin sellainen asia, että meillä on heti ollut niin kuin matkakohteena maailma. Ja totta kai me ollaan ylpeitä suomalaisia ja ylpeitä siitä, että tämä on täällä kehitetty, mutta me ollaan täysin avoimia sille, että se olisi hienoa, jos kaikki muutkin rupeaisi pelaamaan sitä. Eikä vaan me. Nyt ihan hyvä. Virallisesti. Joo, sitten oppinut, kiitos. miten Leadia pelaa. Mä tuun sit peliin. Tervetuloa.